Hot Night Club. Mä olen tässä Hot Night Clubin edessä. Oulun yö alkaa ihan tuota pikaa. Mennään tonne sisään tsiigaa tissejä, perseet ja yhdyntää. Eikä välttämättä siinä järjestyksessä. Ei, vaan myös väkivaltaa ja tilanteita ja ongelmia haetaan tuolta katsomaan, mitä ne oululaiset tekevät, kun ne ovat baarissa. Haetaan se, mitä meidän piti hakea? Ruska. Ruska, ja mikä se oli se? Kärkimateriaalia. Niin, eli me mennään tonne sisään hakemaan sitä kärkimateriaalia. Kyllä, tämän illan kärki on tulossa. No niin, mennään nostaa vähän polvea. Me on Pohjanmaata Veteliöstä itse, mä oon kova laulumies, vanha muu. Eikö siellä Vetelissä se urheiluseura Vetelin Kuivat? Vetelin Kuivat siellä on, kyllä kuuluisa urheiluseura, siellä on edelleenkin Vetelin Kuivat. Tässä sulle 1 euro. Eikö se on meiltä Kyröskosken pärskeeltä eli Kyrpältä? Sehän Joo. Kyllä mä ihan täys mulukku tässä. Tammerossin täys mulukku. Nyt mennään Hot Night Clubsiin. Nyt sanoo, että ei siellä mitään maksa se biisi. Morjens. Täällä on kuulemma... Meillä on täyttä, sori. Teillä on täyttä, eikö? Eikö millään pysty? Ei, sori. Pari kaveria. Ei, sori, ei. Meillä on tosiaan talo täynnä. Meillä on tässä pari kovaa Barty-animaalia. Eli niin sanottua siis crazy Checoboltsi bailaajaa. Tää on yksi teknoneekeriä. Joo, aina se. No, me tullaan nopeasti. Joo, Kyllä. totta kai. Sikabailaajat pääsee aina ineen. Kenties sinijuomaa, siideriä ja muuta drinkkiä. Minä olen Johnny Sorlahti, vieressäni varamies on nimeltään Arman. Nimittäin tänä iltana on luvassa. Tunnin päästä alkaa tämän kylän kuumimmat Miss Wet T-shirt Stada. Pitää vissiin mennä ite, kun tommonen tuolle lavalle, kun ei näitä muijia näitä menevän lavalle, niin pitää... Jos ei tuu muijia, niin lähettekö te kisaan mukaan? Ilman lähtee. Äijät on juuris, äijät lähtee. Otetaan semmonen märkä kalsarikilpailu ja kylmää vettä munille. helvettiä? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Älä sä vittua on juuri! Pitkä rauhoittu! Vittu rauhoittu! Nyt tulee hankkipaini! Ei toveri! Täällä varmaan hei, koittakaa rauhoittua vähän, hei! Ei jumala! Hei jumala vittu tämän kaverin kanssa, satana! Koittakaa rauhoittua! Irvi! Satana! Hei, rauhoitu! Ei vittu, jatka, saatana! Nimittäin meikäläisen ei vittuilla. Niin kuin näitte just tässä äsken, että turpaan tulee aina. Jaha, jää nyt se mulle sivuille. Vittu saatana!
Armo, saanko kertoa asia? Mikä tää on tää ohjaaja, se pornokoulu? Panokoulu. Panokoulus opetus. Nimi on. Raakel. Tiedätkö mikä Raakel? Hommahan on se. Mä en oo mikään pretty boy. Mä en todellakaan tiedä, mitä sä oot kokenut, mutta siihen kutsut itseäsi niinku pornon kuningatar. Sit me tuhkamunat mukaan katsotaan jotain. Sit me katsotaan pornostaraa tälleen. Sit siellä on niinku Raakelin pornokoulu. Mitä vittua sä siellä teet? Mie tulen ihmisiä, jotka on saanut enemmän pornoa ja pillua, kun sä oot syönyt lohkoperunoita. Sit sä tää tuo, että kukkakeppi tulee oituu. Sit se... Mitä helvettiä te teette? Mitä nää teet siinä? Onko nää pöliä? Onko nää pöliä? Mitä se sulle kuuluu? Mitä sulle kuuluu? Perkele, kohta tulee turpiin molemmille. Kohta tulee perkeet turpiin molemmille. Onko nää tyhmä? Eikö nää tiedä kuka mä oon? Lähtekää völjyyn, saatte selkää molemmat. Lähtekää völjyyn, saatte selkää molemmat. Saatte selkää molemmat. Saatte selkää molemmat. Saatte selkää molemmat. Parempi näin. On. Okei, hyvä. Ok, Oulu. Selkää. Tari Molliisi. Onko nää tyhmä Armani? On.